Kiitoksia ja muutaman kuvankin tuossa otan esille. Tosiaankin Rita Oinas ja olen muutosagentti. Tulen tuolta Pohjois-Pohjanmaalta Oulusta tarkemmin sanottuna ja siellä Pohjois-Pohjanmaan liitossa työskentelen nyt ja ikäihmisten palveluita kehitän sitten koko Pohjois-Pohjanmaan alueella. Ja tosiaankin niin vahvistan varmaan tällä puheenvuorolla aika paljon sitä samaa, mitä tässä on sitten toistettukin, että tarvitaan tietoa ja RAI-tiedolla on paljon niin kuin annettavaa myöskin sitten tässä uudessa sosiaali- ja terveydenhuollon muutoksessa ja ne tietotarpeet koskien järjestäjää ja sitten palveluntuottajia, niin niitä on sitten tähän nostanut ja pohtinut sitten jonkun verran. Ja omasta taustastani sen verran, että ihan viime vuosina en ole ollut sellaisessa organisaatiossa, joka RAIta käyttää niin työssä, mutta toki aikaisemmassa elämässä aika paljonkin. Eli mulla on ollut se RAI-tieto siellä johtamisen ja asiantuntijan työkalupakissa hyvinkin pitkään. Ja nyt tässä muutosagentin työssä niin olen sen taas ottanut sitten käyttöön ja katson sitä tämmöisen kehittämisen näkökulmasta. Mutta pohdin nyt sitten tähän puheenvuoroon myöskin sitä järjestäjän näkökulmaa ja tässä on ollut hirveän hyviä alustuksia. Juurikin tämä Tampereen esimerkki siitä, että tilaajan ja hankkimisen näkökulmasta, mutta sitten voi olla myöskin niin, että meidän kannattaisi miettiä tätä järjestämistä myöskin sitten hiukan laajemmin vielä, eli suunnata katsetta myöskin niihin väestön palvelutarpeisiin. Ja siellä on monenlaisia tietotarpeita, me ollaan tuossa Pohjois-Pohjanmaalla niitä vähän yhdessäkin mietitty. Mutta tähän otin heti tuommoisen ajatuksen siitä, että meidän tulee varmaan itselle ja tulevaisuudessa yhä enemmän koko ajan kirkastaa sitä järjestämisen ja tuottamisen roolia. Et meillä aika vähän on johtajistossa sitä, joka oikeasti täydellisesti hallitsee, jolla on kokemusta sitten näistä eri rooleista. Itsekään en ole järjestäjän asiantuntija enkä tilaamisen asiantuntija missään nimessä. Olen silloin Oulun kaupungissa ollut, kun siellä on ollut tämä sopimusohjausmalli ja tarkastellut sitä ja käynyt tilaajakumppanin kanssa keskusteluita ja me ollaan sitä tuotannon näkökulmaa on tuonut sitten siihen ja näitä tietotarpeita. Ja sitten myöskin se, että kun me käytetään tunnuslukuja, meillä on valtava tarve saada tietoa ja me käytetään tunnuslukuja ja tuossa tosiaankin niin kuin Matinkin puheenvuorossa, niin johan jäi miettimään sitä, että kun meillä on jotakin tiettyjä tunnuslukuja, niin kuinka hyviä ne on, mittaako ne sitä, kertooko ne sitä viestiä, mistä me niin kuin halutaan, kuinka täsmällisiä ne on mitattavia, onko meillä tämä kaikki tieto, mitä me halutaan, niin saatavilla ja kuinka olennaista se on. Ja tähän varmaan tarvitaan hyvinkin paljon apua myöskin sitten muun muassa THL:ltä näiden tunnuslukujen ja näiden mittaustulosten tulkintaan. Se, mitä järjestäjä ja mitä nyt kovasti oletetaan ja ikäihmisten palvelustakin, kun me puhutaan, niin tämä palveluiden järjestäminen ja väestön ja asukkaiden yhdenvertaisuus, sehän nousee siellä niin kuin vaatimuksena erittäin niin kuin suuresti esille. Ja näillä RAI-tiedoilla pystytään vähän niin kuin edesauttamaan varmaan sitä yhdenvertaisuutta. Se on tullut tänään monen ihmisen puheenvuorossa esille. Se on muutakin kuin näiden kriteerien tarkastelua. Ja tosiaankin laatua pitää seurata, vertailla ja tähän on todella hyvä työkalu jo nyt tällä hetkellä olemassa. Ja mietin kanssa, että tässä järjestäjätietokannan kautta tuli hyvin esille tuo arviointien kattavuus. Et selkeästi on maakunnittainkin toimintakulttuurissa eroja, mennään maakunnan sisälle, ruvetaan katsoa sitä aluetta vähän tarkemmin, niin suuria eroja siellä sitten tulee näkyviksi. Itse olen tarkastellut Pohjois-Pohjanmaata, jossa on tosiaankin hyvin paljon kuntia, 30 kuntaa. Sote-järjestäjiä ei ehkä ihan niin paljon ja RAIkin aika monessa paikassa jo hyvin käytössä, niin kyllä näitä kulttuurieroja siellä näyttää ihan selvästi olevan. Mutta toi tähän sitten tämän ajatuksen, eli Pohjois-Pohjanmaalla on tässä sote-valmistelussa, puhutaan meillä paljon Popsterista, ehkä olette kuullut myöskin Popsterista jotakin, niin pohdittu tietotarpeita. Ja tehty muun muassa tämmöinen tietojohtamisen tukena tämmöinen esiselvitys niistä eri tietotarpeista. Ja tämä kartoitus pohjautuu tämmöiseen niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon johtajien ja asiantuntijoiden haastatteluun. Ja sieltä on tullut todella niin kuin massiivinen aineisto ja ihan sillä tavalla, että niitä tietotarpeita ruvettiin luokittelemaan. Ja tämä nyt on tämä esiselvitysvaihe. Tässä tullaan varmaan tätä jalostamaan, kirkastamaan, toivottavasti myöskin vähentämään näitä. Eli
voitte kuvitella, että kun pääluokat on nämä, näin tämän taustalla on sitten hirveän paljon erilaisia tunnuslukuja, indikaattoreita ja sitä mitattavaa tietoa. Et todellakin mietin sitä, että kuinka tämä kaikki pystytään hyödyntämään, kun toistaiseksikaan me ei ole ehkä riittävästi hyödynnetty jo olemassa olevaa tietoa. Mutta todellakin niin hirveän laajat on järjestäjän tietotarpeet, jos vaikka tätäkin luokittelua katsoo. Ja erityisesti mitä nyt meillä on hyvin käytettävissä ja mihin tämä RAI-tieto vastaa, niin on varmaan, me tiedetään aika paljon sote-palveluiden asiakkaista, palvelutarpeista tällä hetkellä. Palvelun tuottajista aika paljon saadaan myöskin tietoa tuottamistavoistakin ja näistä toimintakulttuureista. Ja asiakastuen päivittäisistä tietotarpeista, mutta niin kuin on todettu, niin ei sitten ihan kattavasti, mutta monenlaista tietoa palveluiden järjestäjä tarvii. Ja sitten niitä tietotarpeita myöskin tähän on laittanut, näitä on tänään tässä kuultu aika paljon, mutta erityisesti sitten siitä ikäihmisten elinoloista ja asumisympäristöstä. Jotakin kertoo tietenkin RAI myöskin tuosta sosiaalisesta ympäristöstä ja avunsaannista, ja sitä tietoa kannattaa hyödyntää. Ja niin kuin tuossa on käynyt monta kertaa esille, niin toimintakyvystä ja myöskin terveydestä. Terveydestä niin kuin on paljon tietoa, ja myöskin sillä tavalla, että paitsi että luokitellaan asiakasrakennetta, tarkastellaan asiakkaita siitä näkökulmasta, niin niitä riskiasiakkaita tunnistetaan, riski- tai romahdusvaarassa olevia, niin kuin tänään on tätä käsitettä käytetty. Palveluiden saatavuus ja yhdenvertaisuus, se on niin kuin se järjestäjän tavoite, saa paljon niin kuin palvelut saatavammaksi, joustavammaksi ja sitten sitä yhdenvertaisuutta sitten koko maakunnan alueella. Et siinä kannattaa ja pystyy hyödyntämään tätä MAPLEa, niin kuin tuossa Rauhankin puheenvuorossa hyvin kävi MAPLEn toi käytettävyys esille. Ja itse olen tarkastellut myöskin sitä, että ketkä on säännöllisten palveluiden piirissä ja miten tukipalveluita on esimerkiksi meillä Pohjois-Pohjanmaalla sitten kohdennettu näille säännöllisen kotihoidon asiakkaille. Palveluohjauksen vaikuttavuus on varmaan järjestäjän yksi semmoinen tärkeä kysymys. Miten tätä palvelujärjestelmää käytetään, ja sitä kautta, niin kuin tänäänkin on kuultu, niin sitä kauttahan myöskin ne voimavarat ja eurot ohjautuu. Milloin siirrytään säännöllisen palvelun piiriin, milloin siirrytään ympärivuorokautisen hoitoon, ja sieltä löytyy varmaan paljon selityksiä sitten myöskin kustannuksille. Ja palveluiden integraatiosta, se integraatiovaatimus tulee sieltä asiakkaan näkökulmasta, mutta että se on niin kuin järjestäjällä varmaan siellä ykköshuolena myöskin. Ja RAI pystyy myöskin kertomaan tästä moniammatillisuudesta ja kuinka se sitten toteutuu siellä yhteisessä hoito- ja palvelusuunnitelmassa. Siellä on paljon niin kuin myöskin terveydenhuollon ja lääketieteellisen hoiton ja tämän yhteistyön työn kertovia elementtejä hoidon laadusta ja ehkä jopa vaikuttavuudesta. Ja tosiaankin minäkin olen nostanut tähän hyvin tärkeäksi tämän asiakkaiden osallisuuden, että sitä meidän pitää sieltä nostaa esille, ja se on myöskin järjestäjän varmaan semmoinen yksi mielenkiinnon kohde. Ja nämä laadun vertailuindikaattorit, toimintakyvyn muutokset ja vaikuttavuus, ne on varmaan semmoisia, mitä järjestäjä haluaa erityisen paljon myöskin sitten jatkossa saada tietoa näiden voimavarojen ja kustannusten lisäksi. Eli mun viesti on se, että tätä järjestäjätietokantaa kannattaa kehittää, kannattaa vielä tarkentaa sitä roolia niin kuin järjestämisen ja tuottamisen, että voi olla, että hyödynnetään samoja tietotyökaluja, mutta mikä se on se rooli ja ero, ja sitten erityisesti THL:ltä sitä viisautta siihen tulkintaan ja oikeiden johtopäätösten tekemiseen.